Okei, moi taas kaikki ja nyt sitten ollaan taas täällä Robloxin parissa. Ja nyt tämän videon aiheena on näyttää kaikkia salapaikkoja, mitä tästä Brookhavenista löytyy. Niin eiköhän lähetä nyt aloittelemaan. Eli eka mennään tänne metroasemalle. Sitten painetaan about niin kuin tuosta S:n kohdalta. Ja sitten täältä pääsee, painetaan uudestaan S:n kohdalta. No entä A:n kohdalta? No entä tästä? No entäs tästä? Joo. Ja sitten päästään tänne, mistä just herättiin täältä tänne paikkaan ja silleen, niin nyt ollaan täällä Lasisen, mikä oiskaan tän nimi, joku Lasisen sinne lasin alle, mut joo. Ja nyt seuraava paikka löytyy poliisiasemalta. Tosin siellä on myös 2 sellaista paikkaa. Niin käydään ne tutkis samaan aikaan. Ja täällä mennään tänne poliisiasemalle. Sitten me mennään tänne, muistaakseni. Vai? No ensinnäkin mennään nyt tänne. Tosin mä en ihan muista näitä kaikkia paikkoja, että missä on mitäkin. Niin tää saattaa olla vähän hämäävää sitten, jos ei ookaan mitään paikkoja, mutta kun te menette tänne, niin te näette tossa tollasen vähän tummemman alueen, niin menkää sinne. Niin täältä löytyy sitten tällainen salahuone, missä on jonkun tollasen kuva. Sitten täällä on joku tollanen vääntynyt keppi. Sitten täällä on kaappi ja sen takana pitäisi olla jotain. Joo, on. Jokin sininen kortti. Ja sitten sen voi ottaa tuosta. Mennään takas. Okei. Niin mennään tänne. Sitten mennään tähän mun autoon. Mä en ehkä muista mihin tää kortti nyt, että missä se paikka on, että mihin tää käy. Mutta mä koitan etsiä sen. Okei, nyt mä löysin tän huoneen ja nyt otetaan tää kortti ja mennään tällä tänne. Ja nyt täällä on jotain tällaisia. Otetaan tänne salasana. No en usko, vaan mennään seuraavaan salaiseen paikkaan. Mutta kunhan mä muistaisin missä se on. Mä ehkä tiedän yhden, joten mennään lentokentälle. Koska siellä on yksi asia, mitä työ ette ehkä tiennyt. Eli mennään tänne
sitten mennään tuonne lentokoneeseen. Ja sitten mennään vessaan. Ja sitten me ollaan tällaisessa tilassa täällä. Eli toi on yksi sellainen salainen asia täällä. Ja mennään seuraavaksi. Joo. Mennään yhteen taloon. Siellä saattaa olla yksi salainen huone. Eli otetaan täältä jostain talo, vaikka tästä. Ja sitten se täytyy olla tietty talo, kunhan mä tietäisin mikä se talo on. Mä nyt katson sitä katosta, että minkälainen se talo on. Se taitaa olla ehkä tämä. En tiedä. Ehkä ei. Eli mennään tänne. Ja se ei ole tämä talo. Kiva homma. Koska meidän täytyy ottaa 10 minuuttia seuraavaan taloon. Ja se on tosi kivaa. Kiva. Me mennään sitten jonnekin toiseen sellaiseen paikkaan. Olisiko se vaikka... Mikä on sellainen paikka, missä on niinku sellaisia? No nyt mä ainakin tiedän sellaisen paikan, minkä ehkä te kaikki tiedätte, mutta se on täällä bensa-asemalla ja se löytyy täältä. Tadaa! Eli se on tällainen paikka. Ja mennään sitten seuraavaksi. Kun katsotaan, okei, siihen on 8 minuuttia siihen seuraavaan taloon, niin mennään tonne, minnehän me mentäis. Okei, eli nyt on mennyt se aika pois. Ja nyt tällä kertaa mä koitan saada sen oikean talon. Ja mä luulen, että se on tämä. Kyllä. Eli nyt mennään tänne. Ja niin kuin näette, tuossa on jotain tuollaista epäilyttävää tuossa katossa. Niin poimitaan tuosta katosta. Ja sitten sieltä löytyy tällainen huone. Ja täällä on tällaiset kummalliset. Tällaiset, mitkä onkaan joku raapaisujäljet. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja tää video on tässä. Se on heippa!